Hei, tänään näytän sinulle, miten ostat osakkeen pörssistä. Käymme tämän läpi täysin ilmaisen alustan kautta, johon voit rekisteröityä ja luoda oikean tilin, mutta myös demotilin, jossa on 100 000 virtuaalista dollaria. Voit siis harjoitella ottamatta minkäänlaista riskiä. Joten tämä alusta on eToro, löydät linkin videon kuvauksesta, voit klikata sitä ja rekisteröityä seurataksesi tätä tutoriaalia livenä. Joten miksi menemme tämän alustan kautta? Koska se on yksinkertaisesti erittäin helppo alusta aloittelijoille verrattuna muihin alustoihin, joissa se on äärimmäisen monimutkaista. Tässä kaikki on yksinkertaistettu. Joten kun olet rekisteröitynyt videon alla olevan linkin kautta, voit olla joko oikealla tilillä, jolloin sinulla on normaalisti 0 dollaria saapuessasi, tai 0 euroa, ja jos haluat siirtyä virtuaalitilille vain harjoitellaksesi, voit klikata aivan vasemmasta alakulmasta ja täältä pääset virtuaalilompakkoon. Ja täällä sinulla on 100 000 dollarin valejärjestelyjä. Näin et siis ota mitään riskejä ja näet todella, miten se toimii. Ja sinä päivänä, kun todella haluat sijoittaa oikealla rahalla, napsautat kohtaa talleta varoja. Tässä voit tallettaa joko euroja dollareita, joten se on hyvin yksinkertaista. Aluksi katsomme yhdessä, miten alusta toimii, ja sen jälkeen näytän teille, miten sijoittaa. Eli eToro toimii vähän kuin sosiaalinen verkosto, joten kaikilla on profiili ja kaikki voivat nähdä muiden ihmisten profiilit. Joten jos haluatte, voitte käydä katsomassa omaa profiilianne klikkaamalla tästä nimimerkkiänne. Saavutat seinän, joten voit kirjoittaa asioita täällä julkisesti, jos haluat. Sinun ei tarvitse, ja voit nähdä kaikki tilastosi siitä lähtien, kun olet alustalla, joten esimerkiksi menen tilastot-osioon. Ja tässä näen kaikki tilastoni siitä lähtien, kun olen ollut alustalla, eli kuukausittain kuinka paljon olen tienannut tai hävinnyt. Näemme, että viime vuonna tein yli 30%, tänä vuonna tällä hetkellä yli 6%, ja jos vieritän alas, minulla on vielä muita tilastoja. Hienoa tällä alustalla on se, että voit myös kopioida muita kauppiaita hyödyntääksesi heidän kokemustaan. Näemme tämän myös myöhemmin. Seuraavaksi, toinen tärkeä välilehti on lompakkosi. Klikkaan sitä. Täältä näkee kaikki paikat, joihin olen sijoittanut, joten tältä tililtä voi tällä hetkellä katsoa, kopioin pääasiassa ihmisiä, mutta voi myös ostaa osakkeita, ETF:iä tai sijoittaa kryptovaluuttoihin, jos niin haluaa, ja täältä näkee joka kerta, kuinka paljon tienaan tai häviän. Sitten toinen tärkeä välilehti on valikko-haku. Täältä löydät kaikki sijoituskohteet, joko tiedät suoraan osakkeen tai muun vastaavan nimen, kirjoitat sen hakupalkkiin, tai voit selata täältä nähdäksesi kaiken tarjotun, ja voit myös tarkastella tätä yläreunassa olevilla suodattimilla. Esimerkiksi tässä yritän löytää osakkeen. Kirjoitan Teslan hakupalkkiin. Löydän sen täältä. Voin klikata sitä.
Ja tässä pääsen suoraan toiminnon tiedostosivulle, joten voin nähdä kaikki nämä tilastot, voin nähdä uutisvirran, eli mitä ihmiset sanovat tällä hetkellä Teslasta alustalla. Jos haluan, minulla on paljon yksityiskohtaisempi kaavio tässä kaaviossa ja vielä enemmän taloustietoja täällä välilehdissä. Jos haluan ostaa osaketta, napsautan sijoita. Tässä on sijoitusikkuna, joka näkyy. Voin valita sijoitettavan summan. Joten tässä laitan esimerkiksi $10. Sen jälkeen voin asettaa stop lossin ja take profitin. Eli tämä on tappio- tai voittorajojen asettamiseen. Emme aseta sitä tähän. Voidaan myös käyttää vipuvaikutusta, mutta vipuvaikutuksia ei oikein suositella aloittelijoille. Joten pysy heinässä. Ja sitten voit klikata osta-painiketta. Siellä on ilmoitus, joka ilmestyy aivan alaosaan, ja voit mennä profiiliisi, siis lompakkoosi. Ja tässä jos haluat, voit mennä aivan alas ja löydät toiminnon. Ja tässä voit napsauttaa tätä toimintoa. Ja siellä voit nähdä suoraan, kuinka paljon voitat tai häviät. Ja voit myös myydä osakkeen, jos haluat, napsauttamalla sulje-painiketta ja sitten sulkea position. Siellä on ilmoitus ja se on siinä. Osakkeesi myydään eteenpäin. Saattaa olla viive, jos pörssi on suljettu sillä hetkellä. Sen jälkeen, jos haluat, voit myös kopioida muita sijoittajia, joten voit mennä kopioimaan sijoittajia. Ja täällä on paljon ihmisiä, jotka treidaavat tällä hetkellä eTorossa ja joita voit kopioida yhdellä klikkauksella. Esimerkiksi klikkaan tästä yhtä henkilöä. Näen tämän henkilön tilastot, hyvin yksityiskohtaiset, eli tilastot. Sitten voin näyttää kaiken. Ja tässä näen vuosi vuodelta, kuinka paljon hän on ansainnut. Entä jos haluan kopioida hänet? Klikkaan tästä sijoita, ja se on täsmälleen sama kuin osaketta ostettaessa, joten siinä kaikki. Tiedätte nyt miten ostaa ja myydä osaketta ja jopa kopioida jonkun, jos piditte tästä. Älkää epäröikö tykätä, kommentoida, tilata ja näemme pian.